Katko saan, huolen kun odot. En tiedä parempaa, en tiedä parempaa. Kentällä kun surinaa seiso. Alright, tervetuloa taas päätyttäjien haastatteluun. Tänne, tällä kertaa Mikko Sumusalo, vai mitä se Massi sanoi, Sumuvalolle. Tervetuloa haastatteluun. Maajoukkueen reissu takana, ja mitä toi Epo tuossa äsken käski kysyä, kun se käveli ohi, että sä oot taas tehnyt jotain oikeaa, pääset maajoukkueeseen vai? No se on Epun perus tommonen naljailukohde. Kerran tuli sanottu, kun pääsin maajoukkueen mukaan, että haastattelusta jotain tullut tehty oikein, siitä lähtien se on vuoden niin kettuillut mulle. Ja en tiedä, kai sitä jotain on tehty oikein, en tiedä. Jatketaan samalla linjalla. Mitäs tuo reissu? Aika kirvelevä tappia. Joo, se oli... Ajatuksia siitä? No, se oli vähän erityyppinen peli, mitä me odotettiin. Et kun katsottiin Israelia, niin kun katsottiin ottelupalaverissa niitä videoita, niin ne oli hyökkäävä joukkue, mutta sitten pelissä se osoittaa kyllä siihen, että ne valmistautui niiden Portugalin peliin ja ne vaan vetäytyi ja puolusti. Ja tietenkin harmittaa, että hävittiin 2-1. Oltaisiin ehkä ansaittu vähän enemmän, mutta peli nyt ei vaan kulkenut parhaalta tavalla. Tosiaan käydään nämä futisjargonit nyt tähän alkuun muutenkin läpi, niin niin, sitten teit eka maaliskin tuolta Haimassa, ja Massa tosiaan viimeksi kyseli täällä, että mistä se johtuu, että jätkä osuu maajoukkueessa, mutta ei klubissa. Ei mitään vastausta. Mä tein niin harvoin itse asiassa 2 vikaa maalia, mitä mä oon tehnyt, ollut maajoukkueessa Taimassa, ja sitten 2-1 joskus, koska nyt olikaan syyskuussa. Se on niin harvoin, kun mä teen maalia, että se on ihan sattumaa, mihin verkkoon ne uppaa. Ja missä paidassa. Joo. No mitäs klubisuhteen pre-season alkaa olla aika kovassa vauhdissa ja fiiliksi tähän mennessä. Toi Sikuhan nyt on korostanut haastatteluissa, että harjoitusten tempoa muuta haluttaisiin nostaa. Mitä sä oot itse kokenut sen? No, mulla ainakin tähän asti on loistavat fiilikset. Että just treenien taso on mennyt ylöspäin ja sit vaatimustaso on vähän noussut. Ja se niinku tuo enemmän sitä tempoa just siihen, just painottaa näitä juttuja, että syötetään nopeasti, liikutaan aggressiivisemmin. Kyllä mä oon tykännyt ihan aika paljon. Mulla on hassu hauska typa täältä, että näköjään itse tämä kysymys on parempi tällä. Piti kysyä, että niin tuntuu tuommoisena nuorena skidinä, mutta mä oon kirjoittanut skidinä, tämä on parempi. Että miltä tuntuu nuorena skidinä heilua isojen poikien seassa, kun siellä on varmaan aika paljon sellaisia, mitä itsekin seurannut nuorempana ja siikallut mä oon ottanut ja niin. Tarkoitus klubissa vai niin klubissa? No, klubissa, joo. Joo, no. Ihan kiva, mutta tietenkin on tullut näitä maajoukkuestaroja, Forsseli, Tainio, Väyrystä. Mä olisin hieno päästä pelaamaan niiden kanssa. Niiltä oppii aina uutta ja vaikka nyt ei ole ihan saman paikan pelaajia, niin kyllä niistä voi katsoa esimerkkiä, miten ne hoitaa hommas. Sä oot skininä tätä mieltä. Skinidä ja skididä. Täällä on kyseltiin semmoista fanien toimesta, että kuka on pahin vastustaja Veikkausliigassa, kenen kanssa olla eniten tarkkana siellä laidalla. Tuleeko ketään mieleen? Onko kaikki omassa joukkueessa? Omassa joukkueessa on mun mielestä kyllä pahimmat. Treeneissä huomaa, että se joutuu kovemmille kuin peleissä, kun tietenkin meillä on parhaat pelaajat mun mielestä. Niin. Mutta yksi on Manninen. Se on sen kanssa välillä joutuu olla suht hereillä, se on vikkeleen nopea jätkä ja arvaamatta, niin siinä yksi ainakin. Mm. Mitäs muuta jätkää, sä et ole ihan aina pelannut tuota pakipaikkaa. Joo. Mitäs toi siirtyminen pakiksi, missä vaiheessa tuli? No se oli oikeastaan kunnon. Mä pelasin vielä 2008, mä pelasin vielä laitahyökkääjää siinä 04. Oikeastaan 2009 se oli eka vuosi, kun pelasin kunnolla niin kuin koko vuoden pakkia. Alussa se tuntui. Alussa mä en tykännyt yhtään pelaa pakkia, mä provosoin aina, jos laitettiin pakiksi, ei kiinnostanut ollenkaan, mutta sitten ajan myötä se on alkanut tykkää, sit, kun se löytää ne oikeat jutut, mitä siinä pystyy kanssa tehdä, niin nyt se tuntuu kyllä parhaalta, mitä voi olla. Joo. Se putisjarko näistä tähän väliin. Sä oot ehkä kuitenkin tuollaiselle suuremmalle yleisölle vielä vähän tuntemattomampi pelaaja, niin kerro itsestäsi, mikä Sumusalo on miehiä. Tällainen suht rauhallinen, mutta sitten kans kyllä löytyy temperamentti, jos oikein vähän sille päälle tulee, että vähän suuttuu, niin kyllä sitten rävähtää ihan kunnolla. Onko tämmöinen rauhallinen, että en mä
himas kattelee leffoja tälleen hengän friendien kanssa, ei mitään erikoisia muut harrastuksia ole. Että... Päädy TV itseasiassa kuuli kadulla vähän semmoista kuiskuttelua, että sä olisit kova roolipelaaja. Tästä paikasta. Roolipelaaja. Mä muistan... Mitä sä tarkoitat roolipelaaja? Jotain, mitä näitä on, en mä tiedä näistä. Tämmöistä kuulut. Puhuda. No, en osaa vastata tohon. Itseasiassa toi niin Filo, joka on duunannut nää aikaisemmat pari haastattelua tässä, niin on alun perin tai Porvoista, niin kuin sinäkin sun muuten, se heitti tämmöisen kysymyksen tulemaan sinne, että miten ne jätkä markkinoissa Porvoa tai asunpaikkaa? Tämä on helppo kysymys tähän. Porvo on erittäin hieno kaupunki, paras kaupunki, mitä löytyy Helsingin ohella. Diplomaattinen vastaus. Joo, niin tosiaan meillä on ollut tässä perinteenä, että saat nyt haastaa seuraava uhri ja laittaa sille kysymyksiä, että ketä sä haluaisit kiusata. Ja ota tosiaan mielellään joku semmoinen, että mun ei tarvitse kirjoittaa tekstityksiä. Eli ei esimerkiksi Tainiota mielellään. Ai ei onnistu. Okei, no voisin nakittaa Saku-Pekka Sagrénin seuraavaksi. No. Siitä irtoaa hyvin juttu ainakin ja voi tulla ihan mitä vaan. Ja pitikö joku kysymyskin kysyä? Joo, mitä sä haluaisit? Voisin kysyä, että onko se tyytyväinen sen uuteen tatuointiin, uusimpaan tatuointiin? Ei muuta. Ihan se näyttää se. No se on Sakusta kiinni. Ei muuta. Siellä vahvemmissa mainit. Siellä se on. Oliko sulla jotain muuta, mitä sä haluaisit jakaa vielä meille? Kertoa jotain hauskaa tai... Nyt vaikka ei irtoa ainakaan mitään hauskaa. No. Ei mulla. Ei mitään. Kiitoksia tästä. Kiitos. Olkaa vakuuttunut. Kiitos.